mä olin itse pieni lapsi ja voimistelin, niin mä rakastin esiintymistä. Ja aina kun kilpailut läheni, niin mun syke nousi ja mä rupesin tekemään enemmän ja nautin siitä, että kisat oli tulossa. Se oli mulle niin kuin iso juttu. Sitten kun kilpailut tuli, niin mähän esiinnyin niin kuin sydämen kyllyydestä ja kaikki kuulemma, jotka on nähnyt mut lapsena, niin ei unoha, että mulla oli sellaiset pienet kikkarat päässä ja hampaita ei ollut silloin kunnolla suussa. Ja kun mä olin tehnyt esiintymisen, niin mä jäin sinne tekemään hovinijauksia niin, että valmentajan piti näyttää, että nyt äkkiä pois sieltä lavalta, ettei enää tarvitse olla. Että semmosia muistoja mulla on lapsuudesta.